Okay. Hei. Se on toisen snack-pilotin paketin aika. Kurkataanko? Varovainen. Nyt maistellaan heti siitä alusta. No nyt me saatiin USA-boksi. Nice. Kerrotaanko tässä jo kaikki, mitä me tässä ollaan kerrotaan saatu? kaikki, joo. Ja tässä kerrotaan kaikki, mikä tulee. Nice. Niin tässä, mitä on tässä mukaan. Tätä mä odotan innolla. Cool. Aloitaanko me suolasesta vai makeasta, koska tässä on heti joku cheddar and sour cream sipsi ja sitten on jotain cotton candy. Joo, mä luulen kanssa, että se on. Ottaa makealla ensin. Okei. Tää oli se, mikä rapisi, kun mä sanoin, että tää kuuluu tämmönen. Tuo limppari on niin mun juttu. Mä luulen, että se on munkin. Me saadaan kinastella siitä vielä. Nää on niin tuttu. Mikä? Siis tää on ihan, tiedätkö, tätä itteensä, eli vaahtokarkkia. Ei kun siis hattaraa. Otaisit mä. Mä en tykkää hattarasta yhtään. En mäkään. Täällä on eri väristä. Okei, mä saatoin just alkaa tykkää muuten hattarasta. Toisaan. Toi oli hyvää. Näissä on jotain makua. Koska toi punainen on erilainen kuin toi keltainen. Okei, me mennään vissiin asioissa jo eteenpäin. Mä tykkäsin tästä. Joo, mä en tykkäsin. Ei oo mun juttu yhtään. Keltainen oli eri makuinen kuin punainen. Ja mä en tykkää hattarasta. En mäkään yleensä. Mä en oo koskaan tykännyt. Mä tykkään siitä, että siinä on toi maku, että se ei pelkkää sokeri. Eli Ruffles cheddar and sour cream potato chips. Mä oon nyt vain innolla. Näin. Ei se on aika kertoa, että olisi mitään makua tai mitään. Mutta No sit voi olla myös... se on rautaa mukaan. Okei. Voi olla, että mun makuaisti taas En tiedä. hämääntyy tosta värissä. Okei. Mä otan taas heti yhden. Tota. Sit sä saatte... Oho, se on tosi pieni. Tää haju ei oo ainakaan semmonen niinku paha. Niin se on kunnon mausta. Joo, tää. Vivian tarkistaa, uskaltaako maistaa. Toi on hyvä. Mä tykkään näistä. Mulla on nälkä. Siis mäkin tavallaan tykkään. Mutta tää ei oo ehkä semmonen, mitä mä niinku voisin vetää pussillisen. Mä tykkään sour creamista, mä en tykkää cheddarista, niin tää on vähän semmonen ristiriita. Mä en tykkää sour cream and onionista. Mäkään mä tykkään sour creamista. Mä en tykkää siitä sipulista, mikä niissä on. Koska tää on hyvä. Okei. Tuo on törkeä hyvä. No nyt meidän näkyy jo melkein kaikki täällä. Niin. Sä halusit näitä. Ei, kun mä vaan olin fiiliksissä No niistä. sä fiilistelit näitä. Että muuten näkyy pelkästään sitten. Niin mä tiedän. Sour Patch Kids. Blue ja raspberry. Soft ja Eihän kun chewy blue raspberry. No niin. Ei blue. Ja. No, joo. No mutta. Ei ollut ja. Vivian. Fiilistelee niitä. Tukehtuminen. Voi ei, me ei saada sitä auki. Ei mä oikeesti saa tätä auki näin, oikein avaa sitten. Mä halusin näyttää, että mä olen itsenäinen, vahva nainen. Ei mitään hemmettiä tää. Joku maanantai kappale tää pussi. Näitä on muuten aika paljon täällä. Niin mä mennä, että uskaltaaks antaa Vivian niitä. No sinne vaan. Ääntä kohta. Kaikki on sinisiä. Hui. No hyviä. Ne kirpeitä. On ne vähän kirpeitä, mutta ne ei ole semmosia liian kirpeitä ja mä tykkään just tämmöisestä. Siinäkin tykkään oikein. No hyviä. Niin on, ihan Blue sikana raspberry makuisia. eli sininen madella. Ihan superhyvän makuinen. Nää mutta saa vissiin normaalista. Niin näitä saa normaalista. Jotain ton merkkisiä joo. No hyvin. Tää on ihan sikana. On. Eli tää on semmonen pussi, mistä me kinastellaan vielä. Näin kyllä se on syönyt. Mä söin niin vähän herkkuja muuten. Niin. Mikä me otetaan seuraavaksi? Täällä on jotain keksiä ja sitten on joku
Joku candy. Oikein ne madot seuraavaksi. Vais liskot mitä Madot. on. Siis onks tää matolisko? No miten mikä tuo oli? Big Chewy Nerd Candy. Näitä ei ehkä uskalla Vivianille antaa, jos nää on jotain sitkeitä. Ei. Täällä on kreippi, tai siis rypäle, eikö kreippi ole rypäle? Sitruuna, mansikka ja appelsiini. Näin. Hyvä. Arvaa osaanko mä avata tän niin kuin tässä olisi kohti. En varmasti. Mä rikon tän. On hyvä. Ei! Nähäs? Mä sain sen auki. Osittain ainakin jo. Se avataan vaan, kato tälleen. Haluatko sen vaan ottaa? Noniin. Hyvä. Eli mulla on rypäle. Mutta erilaisia vai? Eri makuja. Onko sormia kuuluu? Nyt mä vielä kysyn sulta, että onko se rypäle. Joko rypälä tai sitten kreippi. Grapefruit on kreippi. Tää on hauska. Ei ole. Mielestäni on aika kiva. Mä tykkään tästä. Noin. Näistä saa ostaa muuten jotain tällaisia löytyy kans, kun esimerkiksi Sittareissa ja isommissa kaupoissahan on se Amerikan hyllykkö aina. Näitä on siellä. Onko? Ihanaa. Eastonissa aina jo. Mä saan niitä ehkä jatkossakin. Nää on hyviä. Twizzlers Bites. Okei. Onks nää sitkeitä? Ei kai. Tää näyttää vähän semmosilta niinku lakupaloilta. Tommonen. Tässä ei ole mitään sellaista. Avataan tästä. Onko varma? En, mutta mä avasin sen tästä. Hyvä vastaus. Nyt siinä on. Tää on vielä pussi. Mä tykkään kyllä kirsikan mausta, mutta sit se on tosi monissa myös semmonen tosi esanssinen. Tässä ainakin sanotaan suoraan, että tää on artificially. Joo, siltä se tuoksahtaa kans. Oli aika vahva tuoksu. Käsikki. Tää on varmaan semmoista perinteistä amerikkalaista lakritsia, joka on siis tehty pelkkään sokeriin. Näitä on niin hyvä kuin mä muistin. Ne ei tää silleen pahakaan oo, mut ei tää nyt oo ehkä semmonen herkku. Joo, se ei tää todellakaan paha oo. En mä kyllä ostais näitä. Mun mielestä on vähän mitään sanomaton toi maku. Aika tosi mieto. Erittäin hyvin mieltä. Kumpaa seuraavaksi? Otetaan sit päältä. Näitä on pakko hyvin. Mä vähän pelottaa, kun mun sit keksii. Onko toi semmonen kerroskeksi? On. Tai joku domino. Doublet Dreams. Ihana! Ei tässä ole yhtään transrasvaa. Minä en. Mitä on transrasva? En mä tiedä, mutta se lukee. Miksi mä aina haistelen näitä? Ei olisi kannattaa. Tosi kovaa. Sitä vaan jos ihan keksiltä. En mä saattais mitään muuta irti. Joo, aika semmonen basic. Auton tai semmonen. Ei mitään kauhean hyvää. Ei. Mutta siis todella kovaa.
Sitten meillä on vielä 2. Ja tästä toivi 2. Joo. Sitten se heijastaa. Onkohan kaikki heijastunut tuohon sinne? Niin. Boston Baked Beans. Mikä on? En osaa edes lausua. Karkkipäällisesti maapähkinä. Aha. Nämä on varmaan kans sellaisia, mistä mä tykkään, koska mä en ole mitään niinku semmonen, että tykkäisin pähkinöistä. Mutta on hauskan näköisiä. Hyviä, niin mä vielä edelliset tehdään. Mm. Siis tää on joku maapähkinä, missä on vaan siis varmaan värjätty sokerikuorrutteella. No sit on kova. Menee hampaat, mä en saa purra sitä. En mä tykkää. Ei, tää ei toimi. Hyi vittu. Tuossa tulee piip! Mähän lasin. Tää ei todellakaan toimi. Olipa hyvä, että me jätettiin toi Dr. Pepper viimeiseksi, koska mä haluan tän maun pois mun suusta. Ei, toi ei ollut hyvä. Ei. Hyi hitto. Oi, tästä tuli ihana tuoksu. Kummasta sä haluat? No ota täysin, jätä puolesta niin se. En mä osaa kaataa sille puolet, se on varmaan tossa. No purra moi. Tästä tuli tommonen, en mä nyt sanois mansikkainen tuoksu, ton pitäisi olla niin kuin strawberry. Se on tämmönen niinku perus niinku lapsille suunnattu, että se on vaan sokeria. Tässä on hyvä välipala. No en tykkää. Mä olisin halunnut tähän sen mansikan maun. Mä sain sen tuolla. No mä olisin halunnut, että se olisi Niin niin joo, enempi. niin. Tästä tulee mieleen se yksi Chupa Chupsi tikkari. Tosi paljon tästä mausta mun mielestä. No se on varmaan se mansikkakerma. Mm. Varmaan jos joku tääkin on mansikkakerma. Mä voisin olettaa. Toi mä tykkään tästä. Se voisi olla ehkä parempaa myös, jos se olisi kylmää, mutta kun se on ollut huoneen lämmössä, se ei ole ehkä niin toimiva. Ihan ok, mutta en mä ehkä itse ostaisi. Ei tää niin hyvää oo. En voisi niinku jatkuvasti juoda, mutta Ei. tälleen nyt niin. Tälleen kiva testata. Testinä toimii aika hyvin. Mutta siinä oli tämän kuukauden Amerikan Snack-pilotin boksi maisteltu. Ja ei muuta kuin ensi kuuhun. Eikö se niin? Joo. Sitä odotellessa. Sanotaanko Viviä hei hei? Hei hei. Hän jatkaa syömistä. Hei hei.